Mitä mainioita iltapäivää, arvoisat naiset ja miehet, olen Pirkko Mattila Muhokselta ja ehdolle lähdössä ja kiitoksia eduskunnan puhemiehelle niistä eväistä, mitä me saimme reppuun, että kun tämän puheen saisi minuutin puserrukseksi, niin olisipa kukaan raskas reppu. Mutta ne tärkeät asiat, ensinnäkin se turvallisuus. Puhutaan ulkoisesta turvallisuudesta, mutta sitten se toinen puoli, sisäinen turvallisuus ja mistä kaikesta se koostuu. Se koostuu juuri siitä, että meillä on ne toimivat hyvinvointipalvelut, perusopetus. Me tarvitaan väestöllistä ja alueellista tasa-arvoa. Ja sitten se, että mistä Suomi koostuu. Meillä on erilaisia alueita, maakuntia, erilaiset ominaispiirteet ja heillä on se aluetalous. Ja miten nämä aluetaloudet saadaan toimimaan niin, että ne hyödyttää sitten tätä koko kansantaloutta. Että euro pyörii isänmaan hyväksi. Ja sitten tietysti ne metsäasiat. Niistä minä voisin puhua vaikka viikon, mutta jätetään se sitten toiseen kertaan. Kiitoksia.